Petteri Orpo, kun puhutaan sanalla tehostaa, niin siitä saattaa tulla vähän semmoinen mielikuva, että itse asiassa tulee sille vähälle henkilökunnalle, joka on siellä, niin tulee entistä enemmän töitä ja painetta. Ei missään. Onko tässä semmoinen riski, että itse asiassa se terveydenhuolto kärsii entistä enemmän? Ei. Meiltä löytyy nyt jo loistavia käytänteitä, miten asioita hoidetaan paremmin. Miten asioita hoidetaan paremmin, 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 paremmin. Parhaat tavat, parhaat käytännöt, miten johdetaan, miten henkilöstöä motivoidaan, miten heitä koulutetaan. Parhaat tavat sitoutetaan. Eli saadaan asiat hoitumaan paremmin, paremmin, paremmin. Tehdään asioita paremmin, paremmin, parhaat tavat paremmin. Eli saadaan asiat hoitumaan paremmin. Petteri Orpo, kun puhutaan sanalla tehostaa, niin siitä saattaa tulla vähän semmoinen mielikuva, että itse asiassa tulee sille vähälle henkilökunnalle, joka on siellä, niin tulee entistä enemmän töitä ja painetta.